13 Lasse Kärki, 14 Kallion Chelma, 15 Dan Kryger. On kuulla huimaa kyytiä Danny Webillä, siitä ei pääse yli eikä ympäri, eli nyt huomaa, että Danny Web menee rajamailla ja vielä kaikille lisäksi hallitsee sen tilanteen. Sitten sieltä tulee radulta pois Martin Jesop. Tuon turvallisen eroon kolmospaikan Pierre-Yves Biani, mutta hei, nelosena numero 174 Jonathan Götzi ei muuten ole antanut tippaakaan Pierre-Yves Bianille periksi. Ei todellakaan, eli siinä oli hetki sitten, ero oli vähän, tai itse asiassa aika paljonkin enemmän, ja nyt sitten tämän kierroksen aikana jostain syystä saavuttanut. Ja kun siellä Jochen Rotter on nyt sitten kisasta ulkona, niin vitoseksi nousee numero 77. Laurent Hoffman tippuu. Thomas Walter, kutosena numero 51 Anssi Koski, seitsemäntenä numero 10 Felix Nässi. Uran ensimmäinen katuratakisa ja tässä Erstmal noch ein bisschen zurückgefallen, dann mit der Kava, Johann Fredriks dann den Mut. Ja, und der Strafnachweis sozusagen und konnte sich da wohl vorerst mal auf die dritte. No pitching. tiukasti toisiaan vastaan kilpailevat ykköspaikasta. Heidän pitää pitää hyvää kyytiä päällä pitääkseen Erno Kostamoon välimatkaa. Niin vitoseksi nousee numero 77. Laurent Hoffman tippuu. Thomas Walter, kutosena numero 51 Anssi Koski, seitsemäntenä numero 10 Felix Nässi. Uran ensimmäinen katuratakisa ja tässä vaiheessa seitsemäntenä. Mutta Laurent Hoffman tippuu listoilla, eli kyllä. Oli varmoin otteen tuon ykköspaikan ja hakee sitä 6. perättäistä voittoa. Tässä tulee Erno Kostamo, katsotaan nyt Marek Červený tulee siinä.
on vain reilun 3 sekunnin päässä heistä, niin sen lisäksi, että Todd ja Webb ajavat tiukasti toisiaan vastaan kilpailevat ykköspaikasta, heidän pitää pitää hyvää kyytiä päällä pitääkseen Erno Kostamoon välimatkaa. Thank you.